Akkaan silta. Silta, joka sai alkunsa ihmisten rohkeudesta ja periksiantamattomuudesta. Silta, joka purettiin ja kasattiin uudelleen yli 30 vuoden ajan. Silta, joka on yli 7 vuosikymmentä yhdistänyt ihmiset, elinkeinoelämän ja juuret. Sinisen tien varrella, Kyrönjoen rannalla, aivan Akkaansillan kupeessa, sijaitsee Johanpuu ja vastavalmistunut Akkaansillan sali. Sali, joka on täydellinen paikka kokouksiin, koulutuksiin, perhejuhliin ja muihin ryhmätilaisuuksiin. Tilat muovautuvat tilaisuuden luonteen mukaisesti aina 10 hengen kokouksista 100 hengen puhujatilaisuuksiin. Miltä kuulostaisi virkistävä yhdistyksen aamunavaus vastapaistetuilla täytetyillä kroisanteilla ja leivonnaisilla, tai juhlatilaisuus valkoisine pöytäliinojen koristeen ja upein kakuin. Joulun tunnelmaa on mahdollista kokea pikkujouluissa, joulupuuron tai jouluillallisen merkeissä. Olipa tilaisuuden luonne mikä tahansa, Akkaansillan sali muovautuu tilaisuuteen kuin tilaisuuteen. Tutustu tarkemmin saliin osoitteessa johan.fi, soita tai tule käymään. Suunnitellaan tapahtuma juuri teidän tarpeisiin.